Tervetuloa moduuliin 4.2 digitaalisten kompetenssien vaikutus korkeakoulututkijoiden ja opettajien hyvinvointiin. Tänään keskustelemme digitaalisten kompetenssien myönteisestä vaikutuksesta tutkijoiden ja opettajien hyvinvointiin, johon sisältyy 1. Ammatillisen tehokkuuden lisääminen. 2. Yhteistyön ja verkostoitumisen edut ja lopuksi 3. Työ- ja yksityiselämän tasapaino ja joustavuus. Nopeasti kehittyvässä yliopistomaailmassa digitaalisen kompetenssien integroinnista on tullut tutkijoille ensiarvoisen tärkeää. Digitaalinen osaaminen käsittää monenlaisia taitoja, jotka ulottuvat tietokoneen perustaidoista edistyneeseen data-analyysiin ja teknologiseen osaamiseen. Digitaaliset kompetenssit lisäävät ammatillista tehokkuutta ja parantavat näin ollen hyvinvointia, koska ensinnäkin ne edistävät tutkimusprosessien virtaviivaistamista, sillä niiden avulla tutkijat voivat navigoida tehokkaasti verkkotietokannoissa, päästä käsiksi laajaan valikoimaan tieteellisiä resursseja ja tehdä kirjallisuuskatsauksia entistä helpommin. Toiseksi tiedonhallinta ja analyysit nopeutuvat ja tehostuvat. Analyyttiset ohjelmistot ja ohjelmointitaidot mahdollistavat kehittyneen big data-analyysin, mikä johtaa vankempiin tutkimustuloksiin lyhyemmässä ajassa. Kolmanneksi tällainen osaaminen mahdollistaa tutkimustulosten, luentomateriaalien ja tehtävien ennennäkemättömän tehokkaan tiedonvälityksen. Verkkoalustat mahdollistavat reaaliaikaisen viestinnän opiskelijoiden ja muiden tutkijoiden kanssa, mikä edistää dynaamista ja vuorovaikutteista oppimisympäristöä. Tämän lisäksi ne voivat lisätä opettajien sopeutumiskykyä opetusmenetelmiin käyttämällä verkko-oppimisalustoja, multimediaesityksiä ja interaktiivisia opetusvälineitä. DigComp mahdollistaa myös tehtävien automatisoinnin ja ajankäytön hallinnan toistuvien tehtävien, kuten luokittelun, aikataulutuksen ja hallinnollisten tehtävien, automatisoinnin takia. Digitaalinen lukutaito avaa ovia lukuisille ammatillisille kehittymismahdollisuuksille, kuten jatkuvalle oppimiselle verkkokurssien, webinaarien ja virtuaalikonferenssien kautta, mikä parantaa tutkijoiden ammatillista pätevyyttä ja työtyytyväisyyttä. Yhteistyö ja verkostoituminen akateemisessa yhteisössä ei ole mahdollista informaatioaikakaudella ilman kaikkialle levinnyttä internetiä ja digitaalisia taitoja. Tämä verkottuminen edistää yhteisöllisyyttä, vähentää eristyneisyyden tunnetta, lisää työtyytyväisyyttä ja vaikuttaa myönteisesti mielenterveyteen. Digitaaliset kompetenssit ovat ratkaisevassa asemassa työn ja vapaa-ajan tasapainon parantamisessa. Tällä on useita myönteisiä vaikutuksia. Ensinnäkin digitaaliset kompetenssit antavat akateemikoille mahdollisuuden hyödyntää verkkotyökaluja joustaviin työjärjestelyihin, joiden avulla ammattilaiset voivat suunnitella työaikataulunsa henkilökohtaisten vastuiden ja mieltymysten mukaan, mikä parantaa työn ja yksityiselämän tasapainoa. Tämä säästää aikaa ja vähentää tarvetta usein tapahtuvaan työmatkaliikenteeseen, mikä vähentää työmatkastressiä. Seuraavaksi digitaalisten työkalujen käyttötaito mahdollistaa tehokkaamman ajankäytön hallinnan. Lisäksi digitaaliset kompetenssit helpottavat etäyhteistyötä ja verkostoitumista, mikä mahdollistaa osallistumisen akateemisiin keskusteluihin ilman fyysistä läsnäoloa. Työ- ja yksityiselämän paremmasta tasapainosta on syytä mainita myös resurssien parempi saatavuus. Digitaalinen lukutaito mahdollistaa pääsyn moniin verkkolähteisiin, mikä vähentää tarvetta fyysiseen läsnäoloon kirjastoissa tai tietyissä paikoissa. Virtuaalimaailma tarjoaa myös räätälöitäviä oppimisympäristöjä, jotka mahdollistavat verkko-oppimateriaalin luomisen ja hyödyntämisen sekä yhdistelmäoppimisen toteuttamisen. Tämän lisäksi digitaalisten työkalujen hallinta arkipäiväisissä tehtävissä minimoi tutkijoiden hallinnollista taakkaa, jolloin aikaa jää mielekkäämpään ammatilliseen ja henkilökohtaiseen toimintaan. Digitaaliset kompetenssit mahdollistavat myös työ- ja yksityiselämän saumattoman yhdistämisen, mikä auttaa säilyttämään tasapainon ammatillisten velvollisuuksien ja henkilökohtaisten sitoumusten välillä ja edistää kokonaisvaltaisempaa lähestymistapaa hyvinvointiin.
Viimeisenä mutta ei vähäisimpänä, tehostetusta stressinhallinnasta voi hyötyä järjestäytyneiden työnkulkujen, selkeiden viestintäkanavien ja virtaviivaistettujen prosessien avulla. Näitä ovat edut. Mutta jos muutoksia ei pystytä seuraamaan, hyvinvointi voi vaarantua ja stressitaso voi nousta joillekin jopa sietämättömäksi. Näitä näkökohtia käsitellään seuraavan moduulin aikana. Suurkiitos huomiosta. Nähdään seuraavassa moduulissa.